Moi. On sunnuntai. Joo, sunnuntai. Pyhäpäivä. Mysteereistä. Tässä mennään tällaisia juttuja. Mutta otetaan pikkuinen vausse, kohta nähdään. Moro. Voimas. Ihan hirveä juoksu. Mä oon aivan poikki. Rätti. Väsynyt. Ei niinku oikeesti osaa sanoa tätä. Nyt ollaan mysteeristä. Mä oon oikeesti ihan poikki. Ihan justiinsa. Oi. Mä säikätin. Ja sitten ollaan taas. En tiedä mistä aloittaisin, mutta pyhäpäivä on mun parasta aikaa. Ei oikeesti osaa sanoa miten kivaa tää elämä on. Mutta. En mä oikeesti taju. Musta tulee koruja mun. Oi. Oli hyvä paikka. Ottakaa hetki. Moi. Täällä saadaan olla rauhassa. Noniin. Oikeesti. Alkaa vähän ärsyttää. Bla ja... Oikeesti. Onks sulla TVtä? Onks teillä TVtä? Ei. Mitä sulle sattuu? What as fuck? Fuck. Oikeesti? Mysteerit jakso 1. Mä oon ihan stressaantunut. Oikeesti? Mitä? On tästä renkkaa. Mä oikeesti osaan tää. Me osattiin se mikä tuli perään. Räkistää. Mitä? Vitsi. Tästä vähän kuuliste. Joo, se. Oikeesti. Mä en jaksa enää. Tää paljon mitään. Pyhäpäivän mysteeri. Mennään asiaan. Siis mysteeri. Maailma on täynnä mysteereitä ja yllätyksiä. Kuten esimerkiksi. Oikeesti mä oon ihan vagesi. Oi. Musta tuntuu niinku, että tää maailma on täynnä mysteereitä ilman mitään turakkeita. Joo. Aivan. Ai. Shit the fucker. Oikeesti. Onks tää TV? Okei, mikä? Tiedätkö? Ei mitään. Aivan vitsiä.
kiljunto. Oikeesti kiljuuks me tonne? Meillä onkin pyhäpäivän mysteereitä täynnä. Jää luorolla. Mysteereitä! Saanko esitellä? Suuri mysteeri. Mistä? Okei. Se on tippunut tosta. Joo, toi on ihan totta. Mä oon ihan yksin. No. Kello on... Mitä vittu? Mä en mitä puhuta. Sori jos mä lähden tähän laitan. Silmät. Räjähtää. Nyt. Oikeesti. Saanko sitten pakesin mysteereitä? Se oli mysteeri. Vai mitä? Joo, toi oli ihan totta. Pakesi. Mysteeri. Tässä on mysteeri. Tuo huonompaa tubettaja ei oo ikinä nähnyt. Mysteeri. Kivi. Oikeesti. Kiva istumapaikka. Todellakin. Todellakin. Oi vitsi, menee pelottavalta. Slender. Joo. Slender. Man. Oikeesti, mä oon ihan... Oikeesti. Mä en kestä enää. Olin flagessa. Ei mene läpi, valitettavasti. Huono maanantai. Eihän pyhäpäivältä mitään muuta kuin voi odottaa, että huomenna on maailman tylsin päivä. Ei mun mikään karvinen. Oikeesti. Oikeesti. Joo. Aivan samaa mitä täällä tapahtuu, mutta... Tosi jukkana. Se on pelottaa. Atsuu. On oikeesti ihan pakessina kaikki mun... Pitäisikö se olisi tällaiset fakissit. Mut oikeesti... Nyt me lopetetaan vähän etuudessa. Moi.